niin siirtäminen on ollut tavallaan sellainen, joka on ihan päivätöissä. Tuukka, mistä tää strippi kertoo? No se kertoo siitä, että niin. Kun tämmöisiä kysymyksiä esitetään, niin sitten niin kuin kaikkien pitää olla jotenkin riittävän yleissivistyneitä ja aikuisia ymmärtääkseen, että jos mä nyt vastaan jotain tähän kysymykseen, niin ei se sitä tarkoita, että sitä ei saisi tulkita millään muulla tavalla. Taide hyvin harvoin on sellaista, että siinä olisi se yksi oikea tulkinta. Mutta jos kaikki tajuaa tämän asian, niin sitten mä suostun vastaamaan tuohon kysymykseen. Ja mulle toi kertoo siitä, että kun on semmosia jotain nuoria miehiä, jotka saa päähänsä, että joku yksi juttu on hirveän tärkeä, että se on oikeastaan niinku se elämän tärkein juttu tai niinku se oikea juttu ja kaikki muut on jotenkin epäoleellista taikka sellaista, niin sitten he yleen katsoo joitain muita ihmisiä, jotka ei elä samanlaista elämää kuin he, ja joille sitten jotkut muut asiat on tärkeitä, mutta se on niille niinku nuorille miehillekin, niinku, ne on keskenään erilaisia ne, että mikä on heille niinku se yksi juttu, niin mä halusin tämmöisen niinku katteettoman ylemmyyden tunteen suhteessa toisia ihmisiä, niin mä halusin semmoista purkaa ton sarjakuvan sisältyvän huumorin avulla silleen, että toihan nyt vetää sen homman niin överiksi, että toi on se sama homma, mutta jos se vetää noin överiksi, niin siihen ei sit kukaan enää uskokaan. Niin se on se, mitä mä siinä näen. Ja kun sen vetää överiksi, niin se on sitten tietysti myös humoristinen, että kyllä pidän tuosta sarjakuvasta. Siinä voi nähdä muutakin, jos haluaa, ja itsekin pystyn näkemään siinä jotain muuta myös, jos sattuu olemaan semmoisella päällä, mutta tommosia asioita mä usein kelaan, kun mä oon tätä miettinyt.